Hello, Lego Studios 2220 Protection Princess. Jälleen kerran uusi mokki, eli mun oma tuotanto. Tää oli, no sanotaanko näin, että mun piti tehdä vähän enemmän rauniomaisempaa juttua, mutta mä en keksi muuta. Niin tää on tällainen jännä kohta. Mutta siis täällä on taas vähän. Täällä siis on Ice Trooper itsemurha squadi. Tästä myös viimeiseen henkeenvetoon asti. Täällä on Greenin johtama pikkujoukkue, joka lähtee tukemaan näitä. Täällä on tietty alue, missä etsitään tiettyjä juttuja. Sitten tänne on tullut muun muassa auttamaan nämä kaksijalkaiset ATRT ja kaksijalkaiset muutenkin auttamaan jännästi tätä. No, tätä taistelua. Täällä on jelit lähtemässä hyökkäykseen droidin juttua vastaan. Ja mun pitää varmaan tehdä tähän semmonen parempi tällainen näin, niin tankki pysyy niinku vielä tuolla. Tossa on yksi tankki, kato lähden liikkeellä jo, niin tein niinku tälleen, että tässä on näin apujoukkoon ja poispäin. Elit-joukko on lähettämässä tottakai enturiittava hyökkäystä. Ja tässähän ei ole mun kaikki droidit tai kloonit edes. Tässä on niinku alku. Mun ensimmäinen mokki on tämmönen pikku hyökkäyslinjainen. Mun pitää varmaan näitä laittaa sitten tuhoutuneeksi seuraavaan mokkiin. Varmaan. Tämä on pakko myöntää aika eeppinen, jännä mokki, koska tässä on taisteluita. Muun muassa elojänneet on tossa, jotka yrittää jäädä eloon. Täällä on joukkuekorttaa, niinku komentoja. Eli niinku kaksi elitjoukkuejäseniä. Toi ei kuulu tänne. On Jedi-generaali Commander Fox, joka itse asiassa johtaa tätä squadia. Tää on taas tää on kaksijalkainen squad, eli AT-RT Walker squad. Voisi kuvata tätä parhaiten, mutta joo, siis tää on aika badass. Täällä on niinku kaikki nämä mun komentajat. Mutta nää legendariset toiset rosvot niin sanotusti, sitten on tietenkin infernomiehet ja niitä sulle langenneet enkelit, langenneet jedit. Tuolla on tämä legendaarinen Matoria squad, mutta ne ei ole vielä tullut tänne niinku auttamaan, että niinku nää on vaan niinku näillä jo voimalla. Ja mun pitää lisätä tänne vielä vähän lisää droideja, koska tästä tulee aika jännä mokki. Ja muun muassa me saadaan legendaarinen AP tänne ja ATT tänne takaisin. Koska, no, mä voin sanoa tämän tälleen, että tää tulee olemaan hyvin taistelullinen alue, koska täällä on jo hyönäpomperi ja Fulton Droid on jo täällä mun käytännössä katsoen valmiina. No, mun ainoat lentävät, paitsi ellei Geonyxen Fariolle ja Raskaan mukaan Geonyxen Starfighterita. Ja mun tykkiaulusta, mun pitää olemaan tykkiaulusta lisätä tänne varmaan Freudien tykkiaulus ehkä. Mä katson, jos mä lisään sen tänne, mä ehkä lisään. Mä yritän tehdä tästä niinku vielä tosi upean niinku taistelukohdaussarjasaakan jutun, että saatte paljon katsottavaa. Ja no, kuten näette, niin mulla on uudet levyt käytössä, ne on ne hiekkaväriset levyt. Eli tässä on se raunioalue. Mun piti tehdä sitä alun perin tärkeämpi osa-alue, mutta mulla ei ole tarpeeksi näitä levyjä siihen asiaan. Mun pitää hommata lisää levyjä, siis toisin sanoen. Ja kuten huomaatte, niin täällä on Walkerit on menemässä tukemaan. Saa nähdä nyt, että miten menee. Mun täytyy tehdä pari tuhonnutta Walkeria silleen, että tää näyttää realistisempalta. Ja tälleen. Tässä tulee aika epic video, kun mä teen sitten tämän kuvavideon. Ja mä voin sanoa, että kyllä, että tää on aika vakuuttava mokki. Vaikka
mä olisin kyllä kaivannut tänne vähän enemmän lisää juttuja, mutta olisi pitänyt olla joku tukikohteja tai jotain. Mutta en mä keksi oikein mitään, mitä mä olisin tänne halunnut tehdä. Et. Pääsin, että uudet jutut on se, että Atiapit palaa takaisin ja sitten palaa myös tota Atiti takaisin. Ne tulee tota tänne. Se tulee tänne itse asiassa tukemaan tälle alueelle. Tää on iso taistelualue, mikä löytyy. Koska meinaa tuolta hyökkää melkoinen kokoinen armeija troideja näiden kimppuun. Ja ne joutuu pitää puolustaa linjoja siihen asti, kunnes sisävoimat saapuu. Elikkä näitä siis elo, pieni joukkue, jede ja jätitaste tietenkin vangineet jede vastaan. Niillä ei muuta tekemistä kuin pitää ne erossa. Ja täällä on nää nämä mercenaries, eli palkkamurhaajat, jotka siis on kapinallisia, että joo, nämä on kapinallisia. Nämä on vähän omalla tosisotilaita. Joo, tämä oli aika jännä mokki muutenkin. Mun piti tehdä edelleenkin, piti tehdä tästä paremman näköinen. Tämä niin piti näyttää siltä, että tässä niin on semmoinen raunioalue hiakkaa, mutta mä en saanut sen enempää kuin tämän alueen vaan, ja tää jäi niinku mulle tyhjäksi. Niinku. Et tota. No mutta. Mä lisään tänne ehdottomasti sitten nää hienot tuliefektit. Muun muassa tuli flame-efektit, mitkä siis on upea efekti. Sitten mä lisään tänne silleen, että noita lisää. Noi on noita vanhoja versioita ja toi on se uusi versio. Noita mun pitää hankkia lisää, koska ne on tärkeä osa mun droidiarveen kasvatusta. 12 droidia per paketti. Mä voin sanoa, että wow. Ja mä en ole hankkinut laimitankkeenkin pari kappaletta. No niin. Noin vaan niin laimet. Kattokaa nyt toi kuinka laimeen versiossa tankeista siis. No mutta mä hankin ne kuitenkin, koska niitä pitää hankkia pari kappaletta lisää, koska se tuottaa trolliarmeijan juttuun jotenkin jännää. En tiedä. Mutta siis joo, tässä on se mun mokki ja mä aloitan tämän saman tien YouTubeen ja mä laitan kuvat Facebookiin ja teen videon. Mä sitten katselee uusia tuntoja. Että olisi kyllä mä pitänyt vähän enemmän tehdä tätä, mutta no mutta Legos 2220.